Vastuullisen matkailun portaat sai alkunsa Islannissa. Petra Jyväskylän ammattikorkeakoulusta ja minä Leena Haakaheliasta osallistuimme siellä vastuullisen matkailun konferenssiin. Mietimme, että meillä Suomessa matkailualan toimijat tarvitsevat vastuullisesta matkailusta lisää tietoa ja osaamista, jotta voimme kehittää matkailua vastuullisesti. Ryhdyimme tuumasta toimeen. Löysimme sielun kumppanit Suomen vastuullisen matkailun verkostosta. 3 ammattikorkeakoulun ja 2 yliopiston yhteistyössä meillä on laaja-alaista osaamista vastuullisesta matkailusta. Jyväskylän ammattikorkeakoulu tuo vastuullisen matkailun portaat yhteistyöhön vahvan kokemuksen matkailun kehittämisestä Keski-Suomessa, osaamista ja näyttöä kestävästä matkailusta sekä tuloksia käynnissä olevista ja päättyneistä hankkeista. Oulun Mantsalla matkailun tutkimuksen ja opetuksen keskeisenä näkökulmana onkin kestävyys ja vastuullisuus. Meistä on tärkeää, että tutkimustieto välittyy yliopistojen ulkopuolelle matkailualalle ja aluekehittämiseen. Lapin yliopiston matkailututkimuksen oppiaineessa koulutamme vastuullisen matkailun ammattilaisia ja tarkastelemme tutkimuksessamme matkailuilmiötä monitieteisesti ja kriittisesti useista eri näkökulmista. Matkailualalla vallitsevien intressien yhteensovittamisen haasteet ja ratkaisumahdollisuudet ovat keskiössä niin tutkimustoiminnassamme kuin käytännön yhteiskunnallisessa vuorovaikutuksessa. Vastuullinen matkailu on yksi XAMKin kestävän hyvinvoinnin TKI-toiminnan kärjistä. Vahvuusalueitamme ovat hiilijalanjälki, ilmastonmuutos ja vastuullisuusviestintä. XAMKissa kehitettiin hiilijalanjälkilaskuri matkailuyrityksille ja alueille ja laskettiin ensimmäisenä maakuntana Suomessa Etelä-Savon matkailun hiilijalanjälki. XAMK on tehnyt kauan yhteistyötä Visit Finlandin kanssa muun muassa yritysten ja matkailualueiden vastuullisen matkailun periaatteiden ja kriteerien työstämisen. Haagahelia on Suomen suurin restonomikouluttaja. Tämän vuoksi halusimme ehdottomasti mukaan rakentamaan vastuullisen matkailun portaita. Näin otamme vastuuta yhdessä matkailualan tulevaisuudesta Suomessa. Matkailumaantiede yhdistää maantieteen näkökulmia matkailun tutkimukseen. Se tarkoittaa, että olemme kiinnostuneita esimerkiksi siitä, millaisia muutoksia matkailun kehittämiseen liittyy matkailukohteen paikallisissa kyläyhteisöissä tai kaupungeissa tai toisaalta luonnonympäristössä tai ilmastossa. Siksi olemme olleet mukana toteuttamassa tätä koulutusta. Matkailualan tutkimus- ja koulutusinstituutissa Lapin yliopistossa vastuullisuus on ollut tutkimuksen ja opetuksen keskiössä jo yli vuosikymmenen ajan. Siksi oli luonnollista, että olemme mukana tässä valtakunnallisesti vaikuttavassa kokonaisuudessa. Vastuullisen matkailuun liittyen JAMK on yksi korkeakoulukentän edelläkävijöistä. JAMK on toiminut teeman eteenpäin viejänä niin alueellisella kuin valtakunnallisellakin tasolla, muun muassa kehittämällä yrityksille konkreettisia työkaluja kestävän matkailun edistämiseksi aina vuodesta 2010 alkaen, korostaen vastuullista matkailuliiketoimintaa, esteetöntä matkailua sekä matkailuyhteistyötä. JAMK koordinoi vastuullisen matkailun verkostoa ICRT Finland osana kansainvälistä yhteistyötä. Minä olen matkailu- ja palveluliiketoiminnan lehtori Eeva Koivula ja toiminut pitkään ilmastonmuutoksen ja vastuullisuusviestinnän parissa. Oli innostavaa lähteä suunnittelemaan ja kehittämään vastuullisen matkailun koulutusmallia. Työryhmään ovat kuuluneet myös asiantuntijat Melina Maunula, Mia Savolainen ja Marjo Äikäs. Oulun yliopiston maantieteen tutkimusyksiköstä tätä koulutusta ovat olleet tekemässä tutkijatohtorit Kaarina Tervo-Kankare ja minä, Outi Kulusjärvi. Me haakahelialaiset tuomme tähän yhteistyöhön vastuullisen matkailun osaamisen lisäksi digitaalisen osaamisen asiantuntemusta. Meitä oli hankkeessa mukana iso ryhmä. Päivi Aarreniemi-Jokipelto, Mia Tarhanen, Katri Tihilä, Leena Grönroos ja minä, Meri Vehkaperä. Vastuullisen matkailun portaat koulutuksen suunnitteluun ja toteutukseen ovat meillä osallistuneet Maria Hakkarainen, Salla Jutila, Jouko Nuottila sekä minä, Minni Haanpää. Uutta vastuullisen matkailun koulutusta tuottamassa meitä oli iso joukko asiantuntijoita liiketoimintayksikön tutkimus-, kehitys- ja innovaatio- sekä matkailutiimistä. Petra Blinnikka, Minna Tunkari-Eskelinen, Anne Törn-Laapio, Hanna Hauvala, Iida Westerinen sekä tekninen asiantuntija Jani Pyykkönen.
Minä olen Rositsa Röntynen ja minulla on ilo ja kunnia johtaa tätä 5 korkeakoulun asiantuntijaryhmän kehittämistyötä. Ryhdytkö edelläkävijäksi? Tule opiskelemaan. Rakenna itsellesi vastuullisen matkailun portaat. Rakenna itsellesi vastuullisen matkailun portaat. Rakenna itsellesi vastuullisen matkailun portaat.